Mä muistan, että mä oon ollut siellä laittamassa, niin kuin järjestelmässä niin kuin meidän kodin kalusteita ja laittamassa asioita 90 asteen kulmaan. Ja sitten sen jälkeen mun äiti on tullut korjaamaan niitä vähän niin kuin vapaamuotoisemmin, mutta tällaiset asiat on jäänyt mieleen. Ja mun nimeni on Petra Majantie, mä oon sisustusarkkitehti ja me ollaan tällä hetkellä mun kotona Munkkiniemessä. Mä oon hyvin visuaalinen ihminen aina ja muistan, että mä oon ihan pienenä tyttönä ollut kiinnostunut tiloista ja arkkitehtuurista. Mä olisin varmaan halunnut opiskella arkkitehdiksi, mutta sitten mä en ollut ikinä kovinkaan kiinnostunut matematiikasta, niin se arkkitehtuurin opiskelu niin kuin jäi sitten pois. Ja mä olin sitten kesätöissä PTM Designilla, jossa oli siis Mai Kuulefelt ja Pii Sarpaneva. Ja sieltä sitten Pii Sarpaneva mulle sanoi, että pyrin nyt sinne taideteolliseen korkeakouluun ja pyrin sisustusarkkitehtuurin laitokselle, että se on kaikkein niin kuin laajin tämmöinen niin kuin, ja kattavin. Niin kun, et sen jälkeen, kun sä sieltä valmistut, niin sit sä voit tehdä mitä vaan. Mä oon saanut hirveän niin kun laaja-alaisesti tehdä kaiken näköistä. Mä oon niin kun tehnyt niin kun ravintoloita ja julkisia tiloja ja TV-lavastuksia ja näyttelyarkkitehtuuria ja kaiken näköisiä erilaisia niin kun monistettavia konsepteja ja koteja. Ja mä kustomoin tosi paljon, sitä mä oon aina tehnyt. Että mä itse teen paljon niinku tuotteita niinku projekteihin, että mulla on aina niinku meneillään jotain niinku tuotesuunnitteluun niinku liittyvää. No nyt jos me puhutaan tästä mun omasta kodista, niin tää on itse asiassa sit sellainen, mitä mä en ole niin, tai siis toki olen tietenkin suunnitellut ja määritellyt asioita ja niinku näin, mutta tässä on semmoinen historia, joka on lähtenyt siitä, että täällä on asioita, jotka on tullut mun äitini ensimmäisestä niin kuin omasta kodista, ja sit niin kuin asioita on pikkuhiljaa niin kuin ajan mittaan niin kuin kertynyt ja niin kuin näin, että ei ole sellainen, että olisi niin kuin tehty jollain niin kuin yhdellä rykäsyllä, vaan niin kuin, että tämä ei ole mitenkään tyylipuhdas kokonaisuus, mutta tämä on semmoinen, joka niin kuin kertoo sen, että minkälaista elämää mä ja me ollaan täällä vietetty. Täällä on niin kuin mitä mun suvusta, mulla on semmoinen toneen vanha sohva ja mulla on täällä paljon niin kuin täytettyjä eläimiä, jotka on tullut mun isoisältäni, joka oli eläinlääkäri, ja äitini vanha tosiaan ensimmäinen ruokapöytä, ja tekstiilejä on ollut sellaisia, jotka on ollut mun isoäidiltäni. Et me muutettiin samoista neliöistä Katajanokalla, mutta kun se oli sellainen tila, jossa oli vain niin kuin yksi iso makuuhuone ja sitten loput oli sellaista niin kuin avotilaa, niin nyt oli tarve sitten niin kuin saada sitten niin kuin oma makuuhuone mun pojalle. Kun tämä on remontoitu jo niin kuin kotva aika sitten, niin tässä näkyy nyt sellaisia asioita, mitä ehkä on ollut, vuonna 2007 on ollut ilmoilla, eli tämä tämmöinen mattapintainen liitutaulu seinä. Mä hirveän harvoin teen niin kuin valkoisia koteja asiakkaille. Itse nyt niin kuin viihdyn tässä niin kuin valkoisuudessa just se, että se on ehkä semmoinen niin kuin niin selkeä mulle, koska tosiaan kun mä työn kanssa koko ajan plärään niiden värien kanssa. Aina on joku sävy tai on välillä niin kuin voimakkaitakin värejä, mikä on ihan hirveän hauskaa tietysti. Mutta ehkä se näkyy just siinä, että mulla on itsellä sit aika semmoinen niin kuin mieto väripaletti kotona ja toimistolla myöskin. Villakoivikko kokonaisuus on ollut semmoinen niin kuin hyvin niin kuin merkittävä ja mielenkiintoinen työ mun urallani ja mulle hyvin rakas sellainen, ja se koostuu niin kuin vanhoista Arne Ervin suunnittelemista rakennuksista ja sitten uudisrakennuksista, jotka on liitetty tähän kokonaisuuteen. Mulla on ollut siinä niin kuin vapaus sitten niin kuin tehdä kaikki nämä visuaaliset päätökset ja kokonaan siinä toimeksiannossa, että mä oon saanut niin kuin vapaat kädet, niin se on tietenkin ollut ihan niin kuin mielettömän niin kuin upea mahdollisuus. Kyllä mä niin kuin havainnoin tätä maailmaa koko ajan niin kuin semmoisesta tietystä vinkkelistä, että mä en oikeastaan voi koskaan sulkea pois sitä sellaista työminää. Mulle tämä kaikki niin kuin visuaalisuus, niin kuin arkkitehtuuri, tilat, ne on niin kuin sellaisia, ja taide, niin kuin kaikki tämmöinen, niin ne on sellaisia, johon mä koko ajan, niin kuin, ne on mun niin kuin intohimo.
Että se on niin kuin mun elämäni. Aalehdet.